Moikka vaan kaikille! Tänään mä pelaan Murder Mysteryä Robloxissa. Eli siis tässä on ideana sama kuin Minecraftissa, eli tässä on aina siis yksi murhaaja, yksi seriffi ja sit on näitä, mikä tää nyt, uhreja tai tämmösiä. Ja se murhaaja yrittää tappaa meitä ja sit se seriffi yrittää selvittää, että kuka on syyllinen. Ja itse asiassa niin, eikö se ollut silleen, että mekin kai yritetään. Mä en tiedä, silleen, että kai mä kerään jotain. Mä en tiedä, että lukee, että odotetaan sun vuoroa, eli tää varmaan kohta alkaa. Täällä on inventori, eli mulla on niinku siis, mä ilmeisesti voin siis yrittää kans niinku sitä murhaajaa tuhota, että me voitetaan tai jotain, mä en tiedä. Mut siis tässä oli tosi paljon pelaajia. Vote for the next map. Okei, katsotaan. Ihan tälläs luen. Miten mä voin äänestää tai seuraavaa mappia? Mä en tiedä, mut siis tää on suosittu peli Robloxissa. Eli katsotaan, että millainen tää on, koska tässä oli ihan sairaasti pelaajia tällä hetkellä pelaamassa tätä, joten katsotaan, että onko tää oikeesti hyvä vai tykkäis mä enemmän Minecraft-versiosta. Okei, eli mä oon niinku tää, että pitäis mun mennä siis niinku, eli siis onks mulla esim jotain asetta tai jotain, emotes. Okei, eli mun täytyy nyt kerää siis ilmeisesti näitä kolikoita ja sit kun mä kerään tarpeeksi kolikoita, niin mä saan tyyliin aseen. Oh no, nyt kuulosti kyllä siltä, että se murhaaja on täällä. Se on toi. Mä näin, että toi oli murhaaja. Hussus. Toi on murhaaja, mä tiedän, että toi on murhaaja. Toi oli murhaaja. Se sininen tyyppi on murhaaja. Miten mä voin siis niinku... Onks mä olla sitä piilos? Onks tässä joku aika? Mä en tiedä. Mä tiedän kuka on murhaaja, joten tää ei oo yhtään hauskaa. Roblox emotes. Joo, en mä niitä halua käyttää. Siis, miten niinku... Tää ei oo kivaa. Siis voiks näitä jotenkin käyttää vai pitäis mun vaan piileskellä tota? Onks tässä joku aika? Kun mä kuulen noin askeleetkin koko ajan, joku juoksee tuolla. Niin eihän... Me voitettiin! Mä pysyin piilos. Siis mä tiesin, että se on se yksi tyyppi. Victory. Siis mä voitin eka peli ja eka voitto. Okei. Mä tiesin, että toi yksi oli. Eli me voitettiin. Tosta tulee XP:tä. Mä selvisin 3 minuuttia. Seriffi kuoli. Ja toi oli kai murhaaja tai en mä tiedä. En mä ymmärrä tästä yhtään mitään, mutta me kuitenkin voitettiin toi. Mä en tiedä näistä viivonaista, että niinku 14. Eli tässä voi siis tulla bokseja ja kaikkea, sä voit ostaa. Tässä on aika paljon kaikkea. Mä vaan nyt vähän silleen, niin kun oli loading map, mua vähän siis niin kuin kuumottaa tää peli omalla tavallaan. Koska mä en tiedä, että vois me niin kuin puolustautua jotenkin siltä, mutta eihän siinä Minecraftin siinä... Okei, taas mä oon tää. Mä en tykkää tästä. Ui, täällä on hieno näköisiä kyllä nämä maailmat. Mut siis kun ei tässä voi tehdä mitään. Eli periaatteessa mä haluaisin sitä XP:tä, niin mun katsis siis vaan juosta ja kerää kolikoit. Mut musta tuntuu siltä, että mä pysyn vaan mieluummin piilossa. Katsotaan, toi tyyppi seisoo tossa noin. Hän katselee ympäriinsä. Miksi sä seisot siinä? Voisitko olla syyllinen? Mä nyt pysyn täällä piilos. Oh my god. Mitä sä heität? Oletko murhaaja? Okei, toissa nyt ei ainakaan oo. No. Se vaan juoksee tuolta ton kädessä toi juttu kädessä. Toi on se murhaaja. Älä tuu tänne. Mun känny nyt soi tällä hetkellä. Mee vaan pois. Miks se tonne? Ei, se on tossa. Me voitettiin! Et onnistunut. Kohta varmaan niinku onnistuukin tossa. Okei, eli siis mä en tiedä siis, et niinku vois tossa jotenkin häviä. Tai siis niinku toi murha ja sillä loppu vaan aika. Kukaan ei niinku tappannut sitä tai mitään. Et en mä tiedä, mun mielestä Minecraft-versio on kyllä ehkä vähän kivempi, mutta no katsotaan, jos mä pääsisin olemaan toi tyyppi, niin katsotaan, että muuttuuko sit hauskemmaksi, mutta tota... Joo, katsotaan paljon, meillä on kolikoita.
44 effektejä esim. Sit, jos mä oisin se povereita. Please! Tää on mälsää! Tää on ihan mälsää olla tää tyyppi. Mä en oo vielä hävinnyt kertaakaan, että me ollaan nyt voitettu 2 peliä, mitä me ollaan pelattu. Ja silleen, mutta en mä tiedä siis, että onks tässä mitään järkeä olla tää tyyppi. Tää on niin mälsää, että mä vaan, ui, sulla on puu kädessä, huumassa ikähdin. Sieltä tuli suoraan. Noniin, ja nyt mä joudun tänne lobbyon ottaa mun vuoroa, että niinku toi peli loppuu. Noniin. Minä en ole. joo, kuitenkin se on se. Tää mies koko ajan seuraa mua. Okei, eli toi on se. Se on toi. Varo! Se on toi! Juokse, nainen, juokse! Mä en uskalla. No, 2 samannäköistä tyyppiä. Toisella, oh no, toisella on nyt toi. Ammu. Heitti mua puukolla. Läällä. Ammu se! Haloo! Et osu! Voitko ampua? Sulla on ase kädessä! Miksi toi ei tee mitään? Haloo? Jei! Miksi mä hyppäsin alas? Miksi toi toinen ei tehnyt mitään? Sillä on pistoli! Se on seriffi! Se on tuijottaa, kun toinen heittää mua tuolla hitsin veitsen. Silleen, haloo, tee jotain! Ei mene tunteisiin. Joo, mennään vaan seuraavaan matchiin. Eli mä en nyt taaskaan oo toi. Tossa se on. Se on taas toi! Miksi on koko ajan toi tyyppi? Tuolla se on. Tappakaa se! Se yrittää heittää noit se... Toi on murhaaja. Siis juokseeko se murhaaja meit karkuun? Mitä tämä on? Murhaaja juoksee karkuun. Sos. Ammu se. Ei ole lähellä. Ammu se. Ammu tai kuole, että saa aseen ihan oikeesti. Vai mitä te seuraa mua? Se tulee tuolta. Koot se tietää tän mapin ja se tulee täältä mun naamaa edestä tai jotain, mut... Mä menen tänne. Mä oon täällä piilossa. Mä en usko tehdä mitään. Koska nyt mä tiedän, kuka se on. Ja koot se varmaan ilmestyy tänne. Se tulee tänne silleen surprise ja kum. Ja sit se on menoo se, mutta tota... Mä nyt oon täällä piilossa. Mä pelottaa. Kuulostaa ihan sitten, että joku kävelee. Mä arvasin, että se tulee. Mä en selviytynyt taaskaan. Eli jos tää tyyppi kuolee, niin mä voin ottaa sen aseen. Se on toi. Do it. Oh, no. Se tulee. Oh my god. Send help. Mä ollaan umpikujas. Se meni tonne. Sos. Mä voin ottaa tämän aseen tästä näin. Ykköstä, kun mä painan. Jäittekö te? Oh my god. Mä oon hero. Sekirti, no. Noin vaan spektas tyyliin. Yes. Tää tyyppi lähentelee mua koko ajan. Tää seuraa mua ihan koko ajan. Miksi seuraat mua, se koko ajan tulee mun viereen? Nyt kyllä kuulostaa siltä, ettei hyvältä kuulosta. Murhaaja vaan vetelee tuolla. Onko se täällä kellorissa? Se on toi. Se jäi sinne alas, koska siellä alhaalla, okei. Eli kuka se nyt oli? Niinku aivot ei oikeesti toimi tolleen. Okei. Se on toi blondi. Se on toi blondi, joka aina lähentelee mua.
Tuossa on ase. Mä sain sen aseen, mut nope, ei väkisi. En ois halunnutkaan yrittää. Okei, toi voitti, se tappoi kaikki. Ensimmäinen tyyppi, joka tappoi kaikki, tää mies, joka lähentelee mua koko ajan. Ja nyt se menee pomppiin mun päälle. Okei. Mä oon murhaaja. Okei, eli mulla on 2 minuuttia aikaa. Jos joku nyt juoksee täältä tänne, niin mistä heitäs mä? Painas mä? Tälleen. Oi. Mä vainkos heitintä. Okei, eli 2 minuuttia aikaa murhaa kaikki. Ja mä en tiedä, onks täällä ketään missään piilossa. TMS. Mä nyt vaan keräilen täältä kulikkoja ja silleen. Missä kaikki on? Kukaan ei oo missään piilossa tai missään, joten tota... Täällä on paljon tyyppejä. Missä kaikki on täällä? Mä en uskalla tappaa ketään. Tossa on toi tyyppi, kuka ei oo murhaaja. Mitä? Mistä toi ties, että mä oon se? Mä en ehtinyt tappaa ketään. Okei. Joo. Moikka. Joo, kiva kun katsoit tätä videon. Toi ei nyt mennyt yhtään niinku piti. Mä en tajua, että mistä toi tiesi, että mä oon toi. Vai oliks joku hitsi häkkeri, koska siinä oli niin paljon tyyppejä. Jos toi ampuu väärän, niin se tyyli häviää. Joten miten se ampui just mua, kun mä en kävellyt puukkokädessä missään kenenkään näkyvillä? En tiedä, me nähdään ensi videossa. Mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Painakaa peukut ylös, jos haluatte nähdä tätä lisää. Tai muuten vaan Robloxia. Kommentoikaa alas, mitä Roblox-pelejä mä voisin testaa seuraavaksi. Ja nyt mä menen just uudestaan peliin. Mut siis me nähdään ensi videossa. Mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Moi moi!